Seuraavaksi katsellaan näitä kamman muita alueita. Kun sä oot ensin tehnyt ne kevyet sivelyt edellisestä videosta ja venyttänyt sillä vähän napakammalla otteella, niin sit sä voit katsoa sieltä kammasta niitä sormia tai hampaiksikin voi kutsua. Ja niillä sä pääset pureutumaan vähän napakammin sinne lihakseen. Eli esimerkiksi täältä masseterista, jos se on rasittunut, niin siellä voi olla semmoisia kuona-ainekertymiä, semmoisia klöntsiä, mitkä muljahtelee. Niitä sä voit hellästi hieroa. Tärkeää on, että älä runno, vaan kunnioitat sitä lihasta niin, että sulla on niin kuin intentiona rentouttaa samalla. Ei ole tarkoitus tuottaa kipua. Voi tuntua niin kuin hieman epämiellyttävälle, mutta ei ole tarkoitus sattua. Vähän tämmöinen pyörittelevä liike. Ihan voi mennä tonne niveleen asti. Ja tänne temporaalikselle voi tehdä samaan. Täällä, niin kuin huomaat, niin täytyy ehkä käyttää vähän kevyempää otetta tai vielä tarkemmin kuuntelevaa tatsia, koska siellä on se sun kallon luu aika lähellä, eikä me haluta mitenkään rutistaa sitä lihasta sinne kamman ja kallon kahden kovan väliin, vaan hellästi pyörittelet. Yhtä hyvin sä voit kokeilla tätä terävää kärkeä, mutta tällä sä pääset vaan pienempään alueeseen kerralla. Ja se, mihin tää terävä kärki on loistava, on trigger-pistekäsittely. Elikkä se lihas, jos se on ylirasittunut, väsynyt, työskentelee ehkä enemmän kuin mitä se jaksaa tai jaksaisi. Erityisesti jos sulla on purennan kanssa jotain epätasapainoa, niin monesti se on se tilanne. Niin sinne lihakseen saattaa ilmestyä sellaisia muutaman lihassyyn nippuja. Ja ne on niin kuin sellainen, että ne on niin kuin tjum, puristunut siellä kasaan. Ja sellainen triggerpiste tuntuu sellaisena terävämpänä kipuna. Ihan erilainen tunne kuin mitä ne muljahtelevat klöntit. Sä voit tällä etsiä tällä kärjellä. Ja mä veikkaan, että sä kyllä tunnistat, kun sä osut sellaiseen kipupisteeseen. Tosta löytyy yksi. Sitten kun sä siinä oot, niin rentouttelet, hengittelet. Ahaa, mulle tuli sähköposti ja hiljennetään tietokone. Keskitytään asiaan. Rentoudut, hengittelet. Joo, no nyt alkaa helpottaa. Nyt se riittää sitten tässä kohti. Eli tarkoitus on semmoinen puolesta minuutista minuuttiin ehkä kerrallaan. Ja tarvittaessa voit toistaa 3 kertaa samaan pisteeseen, jos ei löydy helpotusta. Etit, skannailet. Jos sä kirjoitat Googleen masseter trigger points, niin sä voit löytää sellaisia paikkoja, mihin niitä todennäköisesti ilmestyy. Ja saman voi tehdä temporaaliksen kanssa tai minkä vaan kehon osan kanssa. Kiitos. Ja palataan asiaan. Jos sulla ei vielä ole kampaa, sä löydät sen mbody.info-sivujen kehohuollon kaupasta. Ja jos tarvit lisävinkkejä, niin voit tulla mukaan kehonhuoltoa äänelle työpajaan. Tai sitten jatkossa myös blogiin tulee enemmän vinkkejä kammalle.